omista vauhtiin Heimosalmi. Erik Baraas hakemaan kiekkoa, nyt ottaa sitten Heimosalmi sieltä rangaistuksen koukkaamisestamme ja puntit tasoittuvat. Aleksi Heimosalmi toista kertaa tänään rangaistusaitioon. Nämä ovat niitä hölmöjä rangaistuksia nyt Ässien kannalta. Ruokonen vääntää vainiota vastaan. Pysyy kiekolla ja hankkii sieltä kaksiminuuttisen patapaidoille Pelli. Toivola kiekon kanssa ja näin OPK saa sitten pakkopeli käyntiin, kun Janatuinen tulee laukaus ja se menee kuitenkin plekseihin. Michael Jolly kiekon kanssa. Jolly viivaan. Pelli jättää kiekon Nikoselle. Ikonen Jolly pelaa poikittain. Toivola siitä on Pellin laukaus, se pomppii siihen luukulle, mutta kakkoskiekkoon ei kuitenkaan OPK-pelaajat pääse ja rangaistus täytäntöön. Se tulee kampituksesta ja jäähuaitio lähtee ja S-sentteri Kalle Myllymaa. 19 vuotta ikää siinä omalla kasvatillaan. Tämä kauden toinen liigaottelu vyölle. Myllymaalla on S-sien kanssa sopimus aina 2024 saakka. Tässä vielä tuo tilanne. Tärkeä palanen tätä S-joukkuetta. Siitä ei pääse minnekään, kun Markus Nenonen laukoo kiekon etunurkasta sisään. Ja HPK siirtyy ottelussa 1-0 johtoon. Ja näin Markus Nenonen HPK-kippari rikkoo kuparisen. Ja tähän iltaankin saadaan se maali sieltä. Markus Nenonen maalin tekijänä. Kauden viides osuma HPK hyökkää jälleen. Ja pitää nyt maalinsa puhtaana tänäänkin. Nyt haetaan siihen hyvä paikka Erholtsille ja sieltä on rangaistus tulossa huitomisesta. Ja se tulee Derek Barrasille ja tulee kyllä Ässien kannalta sitten todella huonoon paikkaan. Derek Barras jäi huaitioon ja tämä on kyllä sitten